Kaikki nauroivat hänelle. Kiinalainen miljonääri puhui ja puhui, mutta kukaan ei tuntunut haluavan ymmärtää. Henkilökunta ivaili, hotellivieraat kuiskuttelivat, kunnes köyhä pieni tyttö, siivoojan tytär, yllätti kaikki puhumalla kiinaa. Juuri sillä hetkellä yksi yksityiskohta kiinnitti vielä enemmän huomiota. Jadekaulakoru, jota miljonääri piti kaulassaan. Ensisilmäyksellä yksinkertainen koru, joka kuitenkin kätki sisäänsä totuuden, joka pystyi tahraamaan kaupungin rikkaiden ja poliitikkojen nimet. Sillä hetkellä kukaan ei osannut aavistaakaan, mutta tytön viattomat sanat ja tuo salaperäinen kaulakoru olivat paljastamaisillaan vuosikymmeniä haudattuja salaisuuksia, jotka voisivat tuhota kokonaisia imperiumeja. Hotelli Imperial Helsingin sydämessä tunnettiin hienostuneisuuden temppelinä. Sen marmorilattiat kiilsivät kattokruunujen kultaisessa valossa ja sen pronssiset pyöröovet pyörivät taukoamatta, ottaen vastaan ja hyvästellen miljonäärejä. Se oli paikka, jossa köyhät olivat olemassa vain palvellakseen ja rikkaat olivat tottuneet siihen, että heitä kohdeltiin kuin jumalia. Henkilökunnan taukotilassa kuhina oli alkanut jo ennen salaperäisen vieraan saapumista. Clara, vastaanottovirkailija, jolla oli harjoiteltu hymy ja terävä kieli, puhui kuin kertoisi skandaalista. Tämä kiinalainen nainen. En ole ikinä nähnyt näin absurdeja pyyntöjä, hän sanoi päätään pudistellen. Huoneen lämpötila pitää säätää 1/10 tarkkuudella, ei synteettisiä kankaita. Ja uskokaa tai älkää, ei edes voimakkaasti tuoksuvia kukkia hänen kerrokseensa. Petri Piccolo nauroi ja korjasi lakkiaan. On varmaan taas joku niistä hulluista julkiksista. Tästä tulee varmasti hankalaa. Ines, kerroshoitaja, risti kätensä ja huokaisi. Ongelma on se, että tuollaiset ihmiset luulevat voivansa komennella kaikkia vain, koska heillä on rahaa. Naurun keskeytti johtaja, herra Aaltonen, joka astui sisään hikisenä kuten aina. Kaikki kuulolle, hän sanoi tärisevällä äänellä. VP-vieraamme saapui etuajassa, eikä kukaan pysty kommunikoimaan hänen kanssaan. Ulkona musta auto pysähtyi pääsisäänkäynnin eteen. Ovimies avasi kiireesti oven ja ulos astui vaikuttavan oloinen nainen. Moitteeton Chanel-puku, tummat aurinkolasit, Gucci ja 2 vanhanaikaista nahkalaukkua, jotka erosivat moderneista matkatavaroista. Madame Laimei ei hymyillyt, eikä näyttänyt välittävän katseistaan. Hän puhui nopeasti mandariinikiinaksi ja viittoili laukkujaan kohti. Henkilökunta katsoi toisiaan neuvottomana, kun taas Clara piti yllä teennäistä hymyään. Tervetuloa Imperiaaliin, rouva. Nimenne, olkaa hyvä! Nainen jätti kysymyksen huomiotta ja toisti jotain kiinaksi. Juuri sillä hetkellä kaikkien katseet kääntyivät taustalla tarkkailevaan lapseen. Saara Virtanen, käytävillä unohdetun siivoojan Ruusun tytär, seurasi tilannetta hiljaa. Pieni, yksinkertaisesti pukeutunut, mutta hänen silmissään oli erilainen pilke. Ja ennen kuin kukaan ehti nauraa tilanteelle uudelleen, tytön ääni kuului selkeänä ja yllättävänä. Hän pyytää, että olisitte erittäin varovaisia laukkujen kanssa. Ne ovat arvokkaampia kuin miltä näyttävät. Aula jäätyi. Hiljaisuus, joka valtasi aulan, tuntui liian raskaalta rikkoutuakseen moneen sekuntiin. Kaikki tuijottivat Saaraa kuin haamua. Vain 10-vuotias tyttö oli puhunut kiinaa niin luontevasti, ettei kukaan pystynyt peittämään hämmästystään. Clara reagoi ensimmäisenä, kurtisti kulmiaan ja yritti saada tilanteen takaisin hallintaansa. Mistä tuo tyttö muka tietää, mitä hän sanoo? Hän kuiskasi tarpeeksi kuuluvasti, jotta muutkin kuulivat. Ruusu, joka oli siihen asti huomaamattomasti kerännyt liinavaatteita vaunuun, lamaantui. Hänen sydämensään jyskytti pelko siitä, että hänen tyttärensä oli mennyt hotellissa liian pitkälle. Hänen kaltaisiaan työntekijöitä kohdeltiin jo kuin näkymättömiä, mutta mikä tahansa virhe saattoi maksaa työpaikan. Hän asteli nopeasti Saaran luo ja tarttui häntä olkapäästä. Tyttöseni, ole hiljaa, hän mutisi päättäväisesti yrittäen peitellä tilannetta, mutta oli liian myöhäistä. Madame Limei, joka oli ollut pidättyväinen ja kylmä, nosti päänsä. Tummien aurinkolasien takaa hänen silmänsä loistivat liikutuksesta. Ensimmäistä kertaa hotelliin astumisensa jälkeen hän näytti tyytyväiseltä. Hän lähestyi Saaraa ja sanoi mandariini kiinaksi jotain, minkä vain tyttö ymmärsi. Saara hengitti syvään, katsoi äitiään ja käänsi sitten muille. Hän sanoi, että on vihdoin löytänyt jonkun, johon voi luottaa. Järkytys oli välitön. Petri nauroi ivallisesti.
Luottaa pieneen tyttöön? Tämä on varmasti vitsi. Ines puolestaan siristi silmiään kuin aavistaen, että tässä tarinassa oli jotain suurempaa. Hotellin johtaja herra Aaltonen ei pitänyt tilanteesta lainkaan. Rouva, jos kommunikoinnissa on ongelmia, hankimme ammattimaisen tulkin, hän sanoi pakotetulla hymyllä. Lapsia ei tarvitse sekoittaa tähän. Madame Limay ei vastannut, vaan ainoastaan kosketti kaulassaan riippuvaa jadekaulakorua. Ele kiinnitti kaikkien huomion. Korussa oli jotain outoa. Se ei ollut vain koru. Se oli painava, vanha ja täynnä historiaa. Saara, lapsenomaisella viattomuudellaan, jatkoi kääntämistä tajuamatta vaaraa, jossa hän oli. Hän sanoi, että tämän kaulakorun vuoksi on vuodatettu paljon verta, ja jos se joutuu vääriin käsiin, tämän kaupungin mahtavat menettävät kaiken, mitä omistavat. Sanat kaikuivat uhkauksena. Petrin nauru tukahtui, Klaaran kasvoilta katosi väri, ja johtaja Aaltonen nielaisi vaikeasti. Ruusu veti tyttärensä taakseen kauhuissaan. Saara, hyvänen aika, älä toista tuollaisia asioita, hän kuiskasi epätoivoisesti, mutta oli liian myöhäistä. Kiinalainen miljonääri oli valinnut tulkkinsa, ja jokaisen paljastetun lauseen myötä kävi selväksi, että kaikkien elämä tuossa hotellissa oli muuttumaisillaan ikuisesti. Hotellin aulassa tunnelma oli yhä latautunut Saaran paljastuksen jälkeen. Kukaan ei uskaltanut kommentoida avoimesti, mutta katseet kertoivat kaiken. Muutamat vieraat kuiskuttelivat keskenään, uteliaina tilanteesta, kun taas henkilökunta teeskenteli jatkavansa töitään, vaikka jokainen liike oli jännittynyt. Klaara lähestyi vastaanottotiskiä, yhä ärsyntyneenä tapahtuneesta. Tämä ei ole oikein. Hän mutisi yrittäen kuulostaa ammattimaiselta, mutta äänessään oli myrkkyä. Miten tuollainen tyttö voi ymmärtää mandariinikiinaa? On selvää, että he keksivät jotain. Aina ivallinen Petri pudisti päätään. Keksivät. Kuulitko, mitä hän sanoi? Ja se kiinalainen nainen vahvisti sen katseellaan. Jos tämä on huijausta, se on hyvä sellainen. Ines piti kuitenkin kulmiaan kurtussa. Kaulakorussa oli jotain, mikä ei jättänyt häntä rauhaan. Tapa, jolla Madame Limay kosketti sitä, vaikutti rituaaliselta, melkein kunnioittavalta. Hän lähestyi Ruusua ja sanoi hiljaisella äänellä, Ruusu, sinun täytyy pitää tuo tyttö kurissa. Et tiedä, mihin olet sotkeutumassa. Ruusu nielaisi vaikeasti, tuntien sydämensä puristuvan. Hän oli jo itsekin pelon vallassa. Hän tiesi, että mikä tahansa virheliike saattoi maksaa hänelle työpaikan tai ehkä jopa Saaran turvallisuuden. Hän veti tyttärensä lähemmäs ja kuiskasi päättäväisesti, et sano enää sanaakaan, ymmärrätkö? Ei sanaakaan. Mutta Madame Limay ei näyttänyt olevan halukas luopumaan epätodennäköisestä liittolaisestaan. Hän riisui tummat aurinkolasinsa, paljastaen intensiiviset, tarkkaavaiset silmät ja kumartui hieman Saaran puoleen. Hän puhui jälleen mandariinikiinaksi, hitaasti, kuin testaten tytön ymmärryksen rajoja. Saara käänsi epäröiden, mutta kuuluvalla äänellä kaikille. Hän sanoi, että tämä hotelli kätkee enemmän kuin marmoriseinät. Hän sanoi, että täällä on ollut miehiä, jotka ovat varastaneet paitsi rahaa myös kokonaisia elämiä. Ilma muuttui raskaaksi. Johtaja Aaltosen silmät laajenivat ja hän yritti nopeasti puuttua asiaan. Ritei, hän sanoi terävästi. Tämä on arvostettu hotelli, emmekä salli järjettömien puheiden aiheuttavan sekaannusta. Madame Limay ei kuitenkaan horjunut. Hän suoristi selkänsä ja loi johtajaan kylmän katseen. Sitten hän tarttui jälleen kaulakorunsa, puristain sitä kuin salaisuutta vartioiden. Samassa eräs vieras, vatsakas liikemies harmaassa puvussa lähestyi uteliaana. Anteeksi, mitä tuo rouva sanoo? Hän kysyi selvästi kiinnostuneena. Saara vastasi ennen kuin hänen äitinsä ehti estää häntä, että tämä kaulakoru säilyttää todisteet rikoksista, joita kukaan ei ole uskaltanut paljastaa. Hiljaisuus valtasi jälleen tilan. Jopa hissien ääni tuntui vaimenevan. Ruusu puristi epätoivoisesti tyttärensä kättä, mutta oli jo liian myöhäistä. Tytöstä oli tullut vaarallisen totuuden äänitorvi. Ja ensimmäistä kertaa henkilökunta tajusi, että he eivät olleet tekemisissä minkä tahansa vieraan kanssa, vaan tarinan kanssa, joka saattoi järkyttää koko kaupungin perustuksia. Aulan ilmapiiri oli muuttunut täysin. Se, mikä aiemmin oli ollut vain yksi meluisa saapuminen, näytti nyt skandaalin alulta. Osa vieraista, joita kuhina häiritsi, alkoi vetäytyä syrjään kuiskutellen keskenään. Toiset uteliaammat
Jäivät paikalleen odottamaan, mihin tilanne johtaisi. Hotellin ylellisyys tuntui yhtäkkiä vähäpätöiseltä avautuvan mysteerin edessä. Ruusun sydän oli pakahtua. Hän piti Saaraa lujasti sylissään yrittäen piilottaa silmissään tulvivan pelon. Viaton tyttö ei ymmärtänyt juuri sanomiensa sanojen painoa. Hänelle se oli vain käännös. Ei mitään muuta kuin sanoja. Mutta Ruusu tiesi, että sanat voivat muuttua aseeksi, erityisesti kun kyseessä olivat rikkaat ja vaikutusvaltaiset ihmiset. Johtaja, herra Aaltonen, yritti pitää kasvonsa peruslukemilla, mutta hiki valui hänen otsallaan. Hän lähestyi vastaanottovirkailija Claraa ja kuiskasi, emme voi antaa tämän levitä, soita heti viralliselle tulkille. Ja ole hyvä, vie tuo tyttö pois täältä ennen kuin hän pilaa hotellin maineen. Clara nyökkäsi tyytyväinen virne kasvoillaan. Hänelle se oli tilaisuus näyttää osaamistaan ja ehkä kerätä pisteitä johdolta. Hän lähestyi Ruusua ja puhui äänellä, jossa sekoittui auktoriteetti ja halveksunta. Teidän on vietävä tyttärenne heti pois täältä. Tämä ei ole paikka lapselle. Ruusu avasi suunsa vastatakseen, mutta ennen kuin hän ehti sanoa sanaakaan, Madame Limei puuttui asiaan. Hän otti kaulakorun kaulastaan ja nosti sen kaikkien nähtäville. Jade hohti aulan valoissa, mutta korussa oli jotain synkkää. Hiljaisuus laskeutui kuin raskas verho. Miljonääri sanoi muutaman nopean sanan mandariinikiinaksi, katsoen Saaraa silmiin. Tyttö käänsi epäröiden. Hän sanoi, että tämä kaulakoru säilyttää niiden nimet, jotka rikastuivat ryöstämällä heikkoja, poliitikkoja, liikemiehiä, jopa pankkiireja. He kaikki piiloutuvat kalliiden vaatteiden ja tekohymyjen taakse. Vaikutus oli välitön. Harmaahiuksinen herrasmies, joka oli siihen asti tarkkailut kauempaa kalpeni kuin lakana, elegantti korujen peittämä nainen, käänsi katseensa pois kuin hänellä olisi jotain salattavaa. Piccolo Petri, joka oli aiemmin nauranut kaikelle, kuiskasi Inekselle. Jos tämä on totta, jotkut isot kihot ovat pulassa. Ines vain nyökkäsi hermostuneena. Johtaja Aaltonen nosti epätoivoisena kätensä. Riittää. Hän sanoi melkein huutaen, nämä tarinat ovat perusteettomia. Imperial on kunniallinen hotelli, emmekä salli kunnianloukkauksia. Mutta oli liian myöhäistä. Epäilyksen siemenet oli kylvetty. Ja Saara, ymmärtämättä sitä vielä täysin, oli tullut osaksi paljastusta, joka saattoi tuhota koskemattomia miehiä. Ruusu puristi tytärtään lujasti ja kuiskasi hänen korvaansa. Et tiedä, mihin olet joutumassa, pienokaiseni. Et tiedä, missä vaarassa olet. Aulassa vallinnut hiljaisuus murtui pian yhä kovemmiksi kuiskauksiksi. Vieraat kuiskuttelivat ryhmissä ja katsoivat epäluuloisesti Madame Limeitä ja erityisesti jadekaulakorua, jota hän piti kädessään kuin näkymätöntä asetta. Tuo yksinkertainen esine ulkomaalaisen kaulassa tuntui nyt vaarallisemmalta kuin mikään virallinen asiakirja. Ruusu vapisi. Hän tiesi, että hänen tyttärensä oli herättänyt liikaa huomiota. Hän katseli ympärilleen ja huomasi vihamielisiä katseita, joista osa oli täynnä halveksuntaa ja osa silkkaa kauhua. Hän halusi kadota sieltä, mutta Saaran käsi oli lujasti hänen kädessään, ikään kuin tyttö ei tuntisi pelkoa. Herra Aaltonen oikaisi takkinsa ja yritti saada tilanteen takaisin hallintaansa, mutta hänen sisällään sykki kasvava paniikki. Jos tarina otettaisiin vakavasti, jos olisi pienikin mahdollisuus, että kaulakoru sisältäisi todisteita kaupungin poliitikkoja ja liikemiehiä vastaan, silloin hänkin hotellin johtajana, joka heitä usein isännöi, voisi olla vaarassa. Meidän on lopetettava tämä nyt, hän mutisi hampaittensa välistä Claralle. Soita pääkonttoriin. Haluan turvamiehet tänne 5 minuutissa. Clara totteli kysymättä, mutta hänen silmissään oleva ilkeä pilke teki selväksi, että hän nautti kaauksesta. Hänelle jokainen yksityiskohta olisi herkullinen juoru myöhemmin levitettäväksi. Samaan aikaan Petri ja Ines keskustelivat hiljaa oven lähellä. Näitkö sen miehen ilmeen harmaassa puvussa, sanoi Petri ja osoitti huomaamattomasti vatsakasta vierasta. Hän näytti siltä, että pyörtyy, kun kuuli tytön käännöksen. Näin, vastasi Ines levottomana. Tuollaiset ihmiset eivät säikähdä vähästä. Tässä on jotain hämärää. Madame Limei, joka ei välittänyt ympäröivästä kaauksesta, kutsui Saaran luokseen eleellä. Tyttö lähestyi ja miljonääri puhui jälleen mandariinikiinaksi. Katsoen kiinteästi kaulakorua, Saara hengitti syvään ennen kuin käänsi, viattomuudella, joka ei ymmärtänyt oman äänensä painoarvoa.
Hän sanoi, että tämä kaulakoru ei kuulu vain hänelle. Se kantaa mukanaan kansan varastettuja tarinoita, ja että tässä kaupungissa on miehiä, jotka tekisivät mitä tahansa tuhotakseen sen, koska siinä on todiste siitä, mitä he varastivat. Vaikutus oli välitön. Jotkut vieraat astuivat taaksepäin, ikään kuin esine olisi kirottu. Toiset tuijottivat miljonääriä vihaisesti. Ikään kuin hän olisi uskaltanut avata haavan, jota ei olisi koskaan pitänyt avata. Ruusu veti tyttärensä takaisin, melkein epätoivoisena. Riittää, Saara, ole hyvä ja älä sano enää mitään. Mutta Madame Limey nosti kätensä kuin antaakseen hiljaisen käskyn. Ja sillä hetkellä kaikille kävi selväksi, että nainen ei ollut taistelussaan yksin. Piilevä sota oli puhkeamaisillaan, ja jotenkin köyhä lapsi oli tullut sen voimakkaimmaksi ääneksi. Odotus ei kestänyt kauan. Aulassa kaikui määrätietoinen askelten ääni, ja pian 2 pitkää miestä mustissa puvuissa astui sisään pyöröovista. Heillä oli sotilaallinen ryhti ja kylmät katseet, ja he olivat tottuneet tottelemaan käskyjä kyselemättä. Herra Aaltonen huokaisi helpotuksesta, kuin nämä turvamiehet olisivat ratkaisu kaaukseen. Vihdoinkin hän mutisi ja oikaisi solmionsa ennen kuin lähestyi heitä. Haluan, että saatatte tämän rouvan hänen huoneeseensa ja varmistatte, ettei kukaan enää häiritse häntä. Mutta kaikki ymmärsivät rivien välistä. Tämä ei ollut vain turvatoimi. Se oli viesti hiljentää Madame Limey. Ruusu vaistomaisesti syleili Saaraa, kuin aavistain vaaran. Tytön silmät kuitenkin loistivat enemmän uteliaisuudesta kuin pelosta. Hän katseli turvamiehiä kuin yrittäen ratkaista arvoitusta, tajuamatta olevansa koko pelin haavoittuvin nappula. Clara risti kätensä ja hymyili tyytyväisenä. Nyt saamme vihdoin järjestystä tähän sirkukseen. Hän kuiskasi peittelemättä halveksuntaansa. Mutta ennen kuin turvamiehet ehtivät lähestyä, Madame Limey nosti jadekaulakorunsa korkealle ilmaan ja kiinnitti kaikkien huomion. Hänen äänensä mandariini-kiinaksi kuulosti lujalta ja arvovaltaiselta. Vaikka he eivät ymmärtäneet, läsnäolijat tunsivat sanojen painon. Saara käänsi epäröiden. Hän sanoi, että tämä kaulakoru kätkee nimiä, jotka paljastuessaan tuhoavat kokonaisia tämän kaupungin eliitin sukuja. Koko aula tuntui pidättävän hengitystään. Jopa turvamiehet, jotka oli koulutettu olemaan näyttämättä tunteita, vaihtoivat nopeita katseita. He tiesivät, että tämä ei ollut vain hankala vieras. Tämän naisen takana oli jotain paljon suurempaa. Petri mutisi levottomana Inekselle. Tämä ei ole pelkkää puhetta. Jos se olisi valhe, eivät isot kihot tärisisi tällä tavalla. Ines vain nyökkäsi, mutta hänen katseensa oli kiinnittynyt Saaraan. Ja pahinta on, että tämä tyttö kantaa kaiken harteillaan. Johtaja Aaltonen yritti saada tilanteen takaisin hallintaansa. Rita, hän sanoi kovalla äänellä. Rouva, hotelli järjestää virallisen tulkin. Emme tarvitse lapsen apua. Saara puristi äitinsä kättä, mutta vastasi silti kääntäen selkeästi. Hän sanoi, ettei luota poliitikkojen maksamiin tulkkeihin ja että hän puhuu vain minun kauttani. Järkytys oli välitön. Ruusu melkein kaatui taaksepäin. Sara ei. Hän kuiskasi kauhuissaan. Mutta oli jo liian myöhäistä. Kiinalainen miljonääri oli tehnyt valintansa. Turvamiehet, jotka eivät tienneet mitä tehdä, katsoivat johtajaa odottaen käskyjä. Aaltonen heilautti hermostuneena vain kättään, jotta he odottaisivat. Ja juuri tässä umpikujassa kaikki tajusivat. Kyse ei ollut enää vain ylellisestä oleskelusta. Se oli hiljaisen taistelun alku, jossa lapsi oli tullut kaiken keskipisteeksi. Aulassa oleva seinäkello tuntui tikittävän jokaista sekuntia hitaammin, ikään kuin aika olisi tiivistynyt yhdessä huoneen raskaan ilman kanssa. 2 turvamiestä seisoi liikkumattomina, mutta heidän valppaat katseensa seurasivat jokaista Madame Limeyn ja pienen Saaran elettä. Herra Aaltonen käveli hermostuneesti edestakaisin. Hänen sormensa rummuttivat reittä vasten, kuin etsien nopeaa ratkaisua mahdottomaan ongelmaan. Silloin hänen luokseen astui roteva mies harmaassa puvussa ja punaisessa solmiossa. Hänen kasvonsa olivat tutut. Tohtori Mäkinen, tunnettu lakimies ja kaupungin poliitikkojen neuvonantaja. Tämä on hoidettava heti, Aaltonen, hän mutisi terävällä äänellä. Tuo nainen ei saa levittää huhuja, ja erityisesti tuo pikkutyttö. Jos hän jatkaa puhumista, hän aiheuttaa vahinkoa. Johtaja kalpeni. Mutta
Entä jos siinä, mitä hän sanoo, on jotain perää? Hän uskaltautui kysymään lähes äänettömästi. Lakimies hymyili kylmästi. Totuus tai valhe, sillä ei ole väliä. Tärkeintä on, että tämä ei pääse ulos täältä. Ymmärrättekö? Samaan aikaan Clara, aina valppaana, teeskenteli järjestävänsä papereita tiskillä, mutta kuuli jokaisen sanan. Hänen silmänsä loistivat mahdollisuudesta käyttää näitä tietoja myöhemmin, joko juoruihin tai päästäkseen lähemmäs vaikutusvaltaisia ihmisiä. Kulmassa Ruusu katseli tilannetta pala kurkussa. Hän tajusi, että vaara ei tullut vain miljonääriltä tai kaulakorusta, vaan ympärillä olevista miehistä, jotka näyttivät olevan enemmän peloissaan paljastuksesta kuin halukkaita etsimään totuutta. Hän piti Saaran kättä lujasti, kuin suojellakseen häntä koko maailmalta. Mutta tyttö, joka ei huomannut äitinsä pelkoa, tuijotti Madame Limeitä lähes hypnoottisella uteliaisuudella. Kun miljonääri puhui jälleen mandariini kiinaksi, Saara käänsi epäröimättä. Hän sanoi, että tässä hotellissa on allekirjoitettu sopimuksia, jotka ovat maksaneet viattomien ihmisten hengen. Hän sanoi, että tämä kaulakoru säilyttää muistoja, ahneuden tuhoamien perheiden nimiä. Aulan halki levisi mutinaa. Jotkut vieraat kalpenivat, toiset vaihtoivat kauhunsekaisia katseita. Lakimies Mäkinen astui vielä lähemmäs johtajaa ja kuiskasi päättäväisesti: jos tämä tarina jatkuu, meidän on puututtava asiaan toisella tavalla. Sanat olivat kuin veitsi ilmassa. Ruusun selkärankaa pitkin kulki vilun väristys. Hän aavisti, että puuttua asiaan tarkoitti paljon enemmän kuin vain vieraan poistamista hotellista. Johtaja nyökkäsi hiljaa lyötynä. Hän ei enää hallinnut mitään. Nyt hallitsivat vaikutusvaltaiset miehet, jotka piiloutuivat hymyjen ja sopimusten taakse. Ja kaiken tämän keskellä köyhä lapsi oli tullut koko pelin vaarallisimmaksi nappulaksi. Hotelli Imperialin käytävät, jotka olivat aiemmin täynnä kiireisiä askeleita ja hillittyä naurua, olivat nyt epämiellyttävän hiljaisia. Aulassa tapahtunut oli levinnyt kuin kulovalkea. Kerroshoitajat kuiskuttelivat ryhmissä, pikkolot vaihtoivat epäluuloisia katseita. Jopa kokki, joka harvoin välitti juoruista, lipsautti kommentin lapsesta, joka puhui kiinaa ja piti hallussaan rikkaiden salaisuutta. Clara käytti tilaisuutta hyväkseen levittääkseen omaa versiotaan tapahtumista. Joka kerta, kun hän kertoi tarinan, hän lisäsi uuden yksityiskohdan. Välillä hän vihjaili miljonäärin olevan hullu, välillä taas tytön olevan manipuloitu. Hänen sanojensa myrkky levisi nopeasti ja kylvi epäilyksen siemeniä kaikkialle. Mutta kaikki eivät olleet vakuuttuneita. Ines, joka oli tarkkaillut kaikkea läheltä, ei voinut sivuuttaa Madame Limein seesteistä katsetta eikä Saaran lujaa viattomuutta. Jokin hänen sisällään kertoi, että tarinassa oli totuutta, vaikka se kuinka absurdilta kuulostikin. Hän etsi Petrin käytävältä ja sanoi hiljaisella äänellä: etkö tuntenut sitä? Kun tyttö käänsi, se tuntui todelliselta. Se ei ollut keksittyä. Petri huokaisi ja pyyhkäisi kädellään otsaansa. Tunsin kyllä, mutta meidän on oltava varovaisia. Olen nähnyt ihmisten katoavan paljon vähäisemmästäkin syystä. Samaan aikaan aulassa johtaja Aaltonen tapasi 2 lakimiesten lähettämää luottomiestä. Haluan, että pidätte tämän lapsen poissa julkisuudesta, hän sanoi yrittäen kuulostaa päättäväiseltä. Tarvittaessa keksikää tekosyy. Sanokaa, että hän häiritsi vierasta ja joutuu poistumaan paikalta äitinsä kanssa. Ruusu, joka kuuli osan keskustelusta ohi kulkiessaan, tunsi jalkojensa pettävän. Hän oli jo kestänyt vuosia hiljaista nöyryytystä, mutta tämä oli erilaista. He juonittelivat hänen tytärtään vastaan. Hän syleili Saaraa ja kuiskasi: meidän on päästävä täältä pois ennen kuin jotain pahempaa tapahtuu. Mutta Saara vastasi suurilla silmillään hiljaa: äiti, hän tarvitsee minua. Etkö nähnyt? On kuin olisin ainoa henkilö, johon hän luottaa. Ruusun dilemma vain syveni. Tyttärensä suojelemisen ja hotellin sääntöjen noudattamisen välillä hänen sydämensä tuntui murskaantuvan joka puolelta. Madame Limei pysyi puolestaan rauhallisena. Hänen vaikuttavasta olemuksestaan ei paistanut pelkoa. Jälleen kerran hän kosketti jadekaulakoruaan ja mutisi mandariinikiinaksi katsoen kiinteästi Saaraa. Tyttö käänsi hiljaisella, mutta lujalla äänellä. Hän sanoi, että tämän kaulakorun salaisuuksia ei saa enää haudata,
ja että minä olen avain kaiken paljastamiseen. Koko aula tuntui pidättävän hengitystään. Henkilökunta, vieraat ja jopa turvamiehet katsoivat toisiaan jakautuneena uskollisuudesta hotellille ja tunteesta, että he olivat tekemisissä jonkin paljon suuremman kanssa. Kello lähestyi jo puolta päivää, mutta hotelli Imperialissa aika tuntui pysähtyneen. Jännitys oli levinnyt kuin sähkövirta, kulkien jokaista käytävää ja jokaista katsetta pitkin. Aula, aiemmin moitteettomien vastaanottojen paikka, oli nyt salaisuuksien ja epäluulojen miinakenttä. Clara, aina halukas näyttäytymään, päätti toimia. Hän käveli päättäväisin askelin Ruusun ja Saaran luo, kuin omistaisi paikan. Loppu tälle pelleilylle, hän sanoi pakotetulla hymyllä, joka yritti säilyttää malttinsa. Tämä hotelli ei ole teatterilava. Te, Ruusu, teidän on vietävä tyttärenne kotiin nyt heti. Ruusu punastui häpeästä ja puristi tyttärensä kättä lujasti, mutta ennen kuin hän ehti vastata, Petri astui väliin yrittäen rauhoittaa tilannetta. Clara, anna olla. Tyttö ei ole tehnyt mitään väärää. Mutta Clara ei perääntynyt. Hänen läpitunkeva katseensa pyyhkäisi Saaran kasvojen yli, kuin yrittäen pienentää häntä. Ei mitään väärää, hän vastasi. Hän nolottaa koko hotellin näillä järjettömillä käännöksillään. Kuka luottaa Imperialiin tämän jälkeen? Sanat olivat kuin tikarinpistoja Ruusun sydämeen. Hän oli kokenut monia nöyryytyksiä tuossa paikassa, mutta kuulla, että hänen tytärtään pidettiin häpeänä, vei häneltä jalat alta. Hän tunsi kurkkunsa kuivuvan, mutta pysyi lujana. Tyttäreni ei ole valehdellut sanaakaan, hän sanoi. Ääni vapisi, mutta oli täynnä rohkeutta. Yhteenotto herätti välittömästi huomiota. Vieraat lähestyivät uteliaina, jopa turvamiehet perääntyivät muutaman askeleen, epävarmoina siitä, kummalle puolelle heidän tulisi asettua. Silloin Madame Limay nousi nojatuolistaan ja käveli Ruusun luo. Hänen askeleensa olivat hitaita, mutta jokainen liike kantoi mukanaan auktoriteettia, joka hiljensi kaikki. Hän kosketti Saaran olkapäätä ja sanoi jotain mandariini-kiinaksi. Hänen äänensä oli hiljainen, mutta luja. Tyttö käänsi. Hän sanoi, että ääneni on todiste siitä, että totuutta ei voi vaientaa. Seuraava hiljaisuus oli lähes tukahduttava. Clara tuhahti, mutta perääntyi tajutessaan menettäneensä tilanteen hallinnan. Silti hän loi Ruusuun vihaisen katseen, kuin luvaten kostoa myöhemmin. Samaan aikaan herra Aaltonen katseli kaikkea kaukaa vatsakääntyillen. Lakimies tohtori Mäkinen oli tehnyt selväksi, tämä sekaannus ei voinut jatkua, ja jos Ruusun ja hänen tyttärensä maineen tahraaminen oli tarpeen skandaalin peittämiseksi, niin olkoon niin. Ruusu ei kuitenkaan tiennyt mitään kulissien takaisista keskusteluista. Hän tunsi vain taakan suojella tytärtään näkymättömältä viholliselta. Hän puristi Saaraa lujasti, kun hiljaiset kyyneleet uhkasivat valua. Ja tuossa epätoivoisessa syleilyssä julma totuus tuli ilmi. Ei ollut väliä, puhuiko Saara, totta vai ei, koska oli ihmisiä, jotka olivat valmiita tuhoamaan heidät vain pitääkseen salaisuutensa haudattuina. Jännitys oli saavuttanut pisteen, jossa normaaliuden teeskentely ei ollut enää mahdollista. Aula, joka oli aiemmin ollut lämpimien tervetulotoivotusten ja hillittyjen luksustapahtumien näyttämö, muistutti nyt hiljaista oikeussalia. Jokainen Saaran kääntämä sana oli kuin tuomio, joka lankesi liian raskaille päille kestettäväksi. Johtaja herra Aaltonen, joka oli lakimies Mäkisen ja vaikutusvaltaisten henkilöiden salaisten puheluiden painostama, teki päätöksen. Hän kutsui turvamiehet syrjään ja kuiskasi nopeita käskyjä kuin suunnitellen harkittua siirtoa. 2 miestä nyökkäsi kyselemättä ja valmistautui toimimaan. Samaan aikaan Ruusu yritti suostutella tytärtään etääntymään miljonääristä. Saara, tyttöseni, ole kiltti, äläkä sano enää mitään. Lähdetään pois ennen kuin tilanne pahenee. Mutta Saara pudisti päätään päättäväisesti. Äiti, hän tarvitsee minua. Tunnen sen. Jos en auta, kukaan ei kuule totuutta. Ruusun sydän särkyi. Miten selittää lapselle, että totuus on joskus se, mikä eniten vaarantaa sen kantajan elämän? Juuri sillä hetkellä turvamiehet astuivat esiin. Yksi heistä sanoi kylmällä äänellä, rouva,
Meidän on erotettava lapsi tästä vieraasta. Johdon määräys. Seuraava hiljaisuus oli musertava. Clara hymyili tyytyväisenä. Petri ja Ines vaihtoivat kuitenkin huolestuneita katseita. Kummallakaan ei ollut rohkeutta vastustaa, mutta he tiesivät, että tämä ylitti rajan. Ennen kuin Ruusu ehti reagoida, Madame Limay nousi ylös odottamattomalla lujuudella, nosti jadekaulakorunsa turvamiesten eteen ja puhui mandariinikiinaksi. Hänen äänensä oli täynnä auktoriteettia. Saara henkeään haukkoen käänsi. Hän sanoi, että jos he yrittävät viedä minut pois, se on todiste siitä, että tämä hotelli palvelee vain rikollisten suojelemista. Lause iski kuin pommi. Yleisö, joka katseli, ei voinut pidätellä mutinaansa. Vieraat kuvasivat huomaamattomasti kännyköillään ja tallensivat jokaisen sekunnin tästä hiljaisesta taistelusta. Johtaja Aaltosen kasvot punehtuivat ja hän oli ristiriidassa pelon menettää kontrolli ja raivon paljastumisesta välillä. Ruusu veti Saaran lähelleen epätoivoisena. Et ymmärrä, tyttäreni, he eivät anna tämän olla. Madame Limay kuitenkin laski kätensä Ruusun olkapäälle kuin tarjoten voimaa. Hänen intensiiviset silmänsä välittivät selvän viestin. Pelissä oli enemmän kuin kukaan osasi aavistaa. Turvamiehet epäröivät odottaen uusia käskyjä. Aaltonen viittoili hermostuneesti, tietämättä perääntyisikö vai etenisikö. Ja juuri tässä umpikujassa kävi ilmi, taistelu ei ollut enää vain vieraan ja hotellin välinen. Se oli totuuden ja salaisuuksien välinen, jotka pitivät yllä tämän kaupungin mahtavia. Aulan kuiskaukset muuttuivat pian joksikin suuremmaksi. Osa vieraista, jotka olivat tottuneet tallentamaan elämänsä jokaista yksityiskohtaa, olivat huomaamattomasti kuvanneet tilanteen. Muutamassa minuutissa videot alkoivat kiertää yksityisissä ryhmissä, viestisovelluksissa ja jopa sosiaalisessa mediassa. Kuvissa näkyi, kuinka kiinalainen miljonääri nosti jadekaulakorunsa, lapsi käänsi raskaita sanoja ja johtaja yritti tukahduttaa tilanteen. Kontekstista riippumatta vaikutus oli väistämätön. Ruusu tajusi sen, kun nuori vieras, joka istui yhdellä sohvista, näytti tallennetta ystävilleen. He nauroivat hermostuneesti, kuin katsoisivat kiellettyä elokuvaa. Ruusun veri jäätyi. Tämä ei ollut enää vain hotellin sisäinen ongelma. Se oli kipinä, joka saattoi levitä koko kaupunkiin. Myös herra Aaltonen tajusi sen. Hiki valui hänen otsallaan, kun hän puhui hiljaisella äänellä lakimiehen, tohtori Mäkisen kanssa. Tilanne on karannut käsistä. Jos nämä videot pääsevät ulos, emme pysty hillitsemään sitä. Lakimies siristi silmiään vihaisena. Sitten tee jotain. Vie se tyttö pois täältä heti ja tarvittaessa keksi syytös hänen äitiään vastaan. Nämä sanat eivät jääneet kuulematta. Ines, joka seisoi lähellä, kuuli kaiken. Hänen vatsansa kääntyi. Hän ei ollut koskaan pitänyt Ruususta, mutta sillä hetkellä hän tajusi, että he olivat uhraamassa viattoman naisen ja hänen tyttärensä suojellakseen vaikutusvaltaisia ihmisiä. Samaan aikaan Clara levitti jo omaa versiotaan vieraiden keskuudessa. Kuvitelkaa nyt, hän sanoi salaliittolaisen oloisena. Eksentrinen miljonääri ja tyttö, joka yhtäkkiä puhuu kiinaa. Tämä on varmasti lavastettua. Varmaan tuo nainen keksi kaiken saadakseen huomiota, mutta kaikki eivät uskoneet häntä. Madame Limayn kylmä katse, vakavuus, jolla hän piti kaulakorua, ja pienen Saaran odottamaton rohkeus välittivät outoa totuuden tuntua, jotain mitä edes Claran terävä kieli ei voinut. Pyyhkiä pois. Yhtäkkiä erään vieraan puhelin piippasi kovaa. Hän luki näytön ja hänen silmänsä laajenivat. Se on jo sosiaalisessa mediassa. Hän ilmoitti ja näytti muille. Aula vajosi jännittyneeseen hiljaisuuteen. Uutiset levisivät nopeammin kuin yksikään johtajan käsky. Nyt se, mitä Imperialissa tapahtui, ei ollut enää salaisuus. Ruusun jalat tuntuivat pettävän. Hän puristi Saaraa lujasti, kuin voisi piilottaa hänet maailmalta. Mutta syvällä sisimmässään hän jo tiesi, paluuta ei ollut. Hänen tyttärestään oli tullut totuuden ääni, joka karkasi hotellin muurien ulkopuolelle. Ja mahtaville se tarkoitti vain yhtä asiaa, vaaraa. Vaikutus oli välitön. Alle tunnissa aulan videot kiersivät jo liikemiesten, toimittajien ja jopa poliittisten avustajien suljetuissa ryhmissä. Sen, minkä piti olla vain tavallinen päivä, hotelli Imperialissa oli nyt muuttunut hiljaiseksi maanjäristykseksi, joka oli räjähtämäisillään. Hotellin yksityisessä toimistossa
Herra Aaltonen tapasi kiireesti lakimies Mäkisen ja 2 muun moitteettomasti pukeutuneen miehen kanssa. Ovet olivat kiinni, mutta kiihkeät äänet kuuluivat raoista. Jos lehdistö ilmestyy tänne, olemme mennyttä, sanoi Mäkinen iskien kätensä pöytään. Emme voi antaa tämän tarinan kasvaa. Tuo kiinalainen nainen on vaiennettava. Ja se tyttö? No, tyttö ei saa jatkaa kääntämistä. Yksi miehistä, vaikutusvaltainen kiinteistöalan yrittäjä, hengitti syvään ja lisäsi. Jos nämä huhut likaisista sopimuksista tulevat julki, puoli tätä kaupunkia uppoaa. Olen sijoittanut omaisuuksia pitääkseni nimeni puhtaana. Kalpea johtaja vain nyökkäsi. Jokainen sana lisäsi hänen kauhuaan. Hän ei ollut mahtava kuten nämä miehet, vain työntekijä, joka yritti selviytyä. Mutta nyt hän oli loukussa verkossa, joka saattoi tuhota hänet. Samaan aikaan aulassa Ruusu yritti rauhoitella Saaraa, joka alkoi tajuta sekaannuksen laajuutta. Äiti, miksi he ovat niin hermostuneita, kysyi viaton tyttö. Koska he pelkäävät totuutta, lapseni, vastasi Ruusu vaivalloisesti nielaisten, ja kun mahtavat ihmiset pelkäävät, meidän kaltaisemme ihmiset kärsivät. Madame Limay, joka istui rauhallisesti, näytti olevan tietämätön kaauksesta, mutta hänen silmänsä tarkkailivat kaikkea tarkasti. Jälleen kerran hän kosketti jadekaulakoruaan ja mutisi mandariinikiinaksi, osoittaen sanansa Saaralle. Tyttö käänsi epäröiden. Hän sanoi, että hän tiesi tämän tapahtuvan, että tämä kaulakoru ei ole vain muistoesine, se on ase niitä vastaan, jotka rakensivat imperiumeja verellä ja valheilla. Kuhina voimistui. Osa vieraista soitti jo toimittajille. Toiset poistuivat huomaamattomasti, peläten olevansa väärässä paikassa väärään aikaan. Imperialin ilmapiiri, joka oli niin tottunut ylellisyyteen ja hiljaisuuteen, oli nyt painekattila. Yhtäkkiä Clara lähestyi Ruusua myrkyllinen hymy huulillaan. Oletko nyt onnellinen? Hän kuiskasi. Tyttäresi on saattanut äitinsä keskelle kansainvälistä skandaalia. Toivottavasti olet valmis maksamaan hinnan. Ruusu ei vastannut, vaan puristi Saaraa entistä lujemmin. Sisimmässään hän tiesi Claran olevan osittain oikeassa. Hinta olisi korkea, mutta jokin Madame Limayn olemuksessa antoi toivoa. Tuo nainen näytti kantavan suurempaa suunnitelmaa, ikään kuin kaikki tapahtuisi juuri niin kuin pitikin. Ja ensimmäistä kertaa Ruusu alkoi miettiä, kätkikö kaulakoru paitsi salaisuuksia, myös strategian, joka pystyi kaatamaan kaupungin koskemattomat. Hotelli Imperial ei enää tuntunut ylelliseltä turvapaikalta, vaan pikemminkin verhotulta taistelukentältä. Mustat autot alkoivat pysäköidä huomaamattomasti sivuovelle, josta astui ulos pukuun pukeutuneita hahmoja ankarin katsein, ohittaen vastaanoton kokonaan. He olivat poliitikkoja, liikemiehiä ja lakimiehiä, miehiä, jotka olivat tottuneet siihen, että heitä totellaan, ei kyseenalaisteta. Johtaja herra Aaltonen entistäkin kalpeampana kiiruhti heitä vastaan. Hyvät herrat, olkaa hyvät, voimme ratkaista tämän ilman skandaaleja. Mutta hänen värisevä äänensä petti hänen epävarmuutensa. Ensimmäisenä lähestyi tunnettu kaupungin poliitikko, mies, jolla oli lempeä puhetapa, mutta kyseenalainen maine. Hän katsoi suoraan Madame Limayn kaulassa olevaan jadekaulakoruun ja pakotti hymyn kasvoilleen. Rakas rouva, olen varma, että tämä kaikki on vain väärinkäsitys. Sitten hän kääntyi Ruusuun ja Saaraan kuin nuhdellen. Ja lasten ei pitäisi sekaantua näin vakaviin asioihin. Saara pysyi pelosta huolimatta pystyssä äitinsä vieressä. Hänen uteliaat silmänsä eivät hetkeksikään horjuneet. Kun Madame Limay puhui mandariinikiinaksi, tyttö käänsi päättäväisesti. Hän sanoi, ettei hän pelkää teitä ja että tämä kaulakoru säilyttää todisteet jokaisesta varkaudesta, jokaisesta valheesta, jokaisesta tuhotusta elämästä. Saliin laskeutui hiljaisuus. Poliitikon hymy katosi ja hänen silmänsä kovettuivat. Hänen takanaan 2 liikemiestä kuiskutteli ja vaihtoi huolestuneita katseita. Clara, joka tarkkaili läheltä, käytti tilaisuutta hyväkseen ja lietsi tulta entisestään. Katsokaa nyt, ulkomaalainen miljonääri ja köyhä lapsi yrittävät saada meidät uskomaan salaliittoteorioihin. Hänen äänensä oli täynnä myrkkyä. Tämä tuo vain häpeää hotellille. Petri vastasi tuohtuneena ennen kuin ehti hillitä itseään. Häpeällistä on nähdä niin mahtavien miesten pelkäävän pientä tyttöä. Kommentti kaikui odotettua voimakkaammin. Jotkut vieraat taputtivat huomaamattomasti, toiset vain nyökkäsivät hiljaa, mutta reaktio riitti ärsyttämään paikalla olevia poliitikkoja.
Poliitikko lähestyi Ruusua, hiljensi ääntään, mutta teki uhkauksen selväksi. Pitäkää tyttärenne kurissa. Jos hän jatkaa, en vastaa seurauksista. Ruusun sydän alkoi hakata. Hän halusi huutaa juosta pois sieltä, mutta hänen jalkansa olivat kuin liimattuina lattiaan. Hän puristi Saaraa lujasti, kuin voisi suojella häntä koko maailmalta. Madame Laimei kuitenkin asettui heidän ja pukuun pukeutuneiden miesten väliin. Hänen silmänsä paloivat päättäväisyydestä, ja hän puhui jälleen mandariinikiinaksi. Hänen äänensä oli luja kuin teräs. Saara käänsi. Hänen äänensä kaikui täpötäydessä aulassa. Hän sanoi, että tämän kaupungin mahtavat ovat tottuneet vaientamaan köyhät, mutta eivät tänään. Tänään lapsi puhuu kaikkien niiden puolesta, joita ei ole koskaan kuultu. Järkytys levisi hotellin jokaiseen nurkkaan. Ensimmäistä kertaa koskemattomat eivät tienneet, miten reagoida. Aulan ilmapiiri oli jo sietämätön. Poliitikot ja liikemiehet, jotka olivat nyt kokoontuneet suljettuun ryhmään, puhuivat hiljaa, mutta ilmeisen vihaisesti. Johtaja herra Aaltonen hikoili runsaasti puristuksissa mahtavien käskyjen ja kiinalaisen miljonäärin lujan katseen välissä. Jadekaulakoru tuntui säteilevän näkymätöntä voimaa, joka pystyi horjuttamaan jopa ylimielisimpiä. Tässä tilanteessa yksi turvamiehistä, joka sai huomaamattoman merkin poliitikolta, lähestyi Ruusua ja Saaraa. Hänen äänensä kuulosti tuomiolta. Tyttö tulee mukaan. Ruusun sydän melkein pysähtyi. Hän asettui heti tyttärensä eteen. Ei, hän ei mene minnekään. Hänen äänensä vapisi, mutta hänen katseensa päättäväisyys yllätti jopa Ruusun itsensä. Turvamies ei antanut periksi, vaan astui askeleen eteenpäin ja yritti työntää Ruusua syrjään kädellään. Voiman ja haurauden törmäys sai vieraat nousemaan protestiin. Aulan halki kaikui tuohtumuksen mutinaa. Madame Limei nosti kätensä ja puhui mandariinikiinaksi. Ääni oli luja kuin ukkonen. Saara käänsi itkun sekaisesti. Hän sanoi, että jos he koskevat minuun, se on todiste siitä, että he ovat kaikki syyllisiä ja että kaulakoru puhuu kovempaa kuin mikään uhkaus. Turvamies epäröi ja katsoi johtajaa vahvistusta etsien. Aaltonen painostettuna viittoili hermostuneesti, että hän jatkaisi, mutta sillä hetkellä tapahtui jotain odottamatonta. Petri, jota oli aina pidetty vain ivallisena pikkolona, asettui Ruusun ja Saaran eteen. Jos haluatte viedä tämän tytön, teidän on mentävä minun ohitseni. Hiljaisuuden rikkoi vaimea aplodi salin perältä. Se oli vieras, joka liikutuksessaan ei voinut hillitä reaktiotaan. Pian muut seurasivat, ja muutamassa sekunnissa koko aula kaikui aplodeista ja tukevasta mutinasta. Poliitikko raivoissaan kuiskasi lakimies Mäkiselle. Tämä on muuttumassa sirkukseksi. Jos emme ratkaise tätä nyt, olemme huomenna lehtien etusivuilla. Mutta oli jo liian myöhäistä. Yleisö ei enää vain katsellut, se valitsi puolta. Ja yllättäen valittu puoli ei ollut pukuun pukeutuneiden miesten puoli. Ruusu kyyneleet silmissään puristi tytärtään lujasti. Hän tunsi pelkoa, mutta myös jotain uutta, toivoa. Ensimmäistä kertaa hän ei ollut yksin, ja kun aplodit kaikuivat, Madame Limei piti kaulakorua rintaansa vasten ja kuiskasi vielä yhden lauseen mandariinikiinaksi, katsoen poliitikkoja halveksivasti. Saara yhä vapisevana käänsi. Hän sanoi, että hiljaisuuden päivät ovat ohi. Helsingin kaduilla kaikui kaukainen sireenien ääni, kun ensimmäiset toimittajat alkoivat ilmestyä hotelli Imperiaalin sisäänkäynnille. Uutisautot pysäköivät riviin, kameroita purettiin kiireesti ja toimittajat tungeksivat sisään. Aulan kuhina muuttui kaaokseksi. Klaara nähdessään liikkeen juoksi vastaanottoon ilkeä pilke silmissään. Minä puhun heille itse, hän sanoi ja oikaisi univormunsa. Jonkun on suojeltava hotellin mainetta, mutta johtaja Aaltonen keskeytti hänet äkillisellä eleellä. Kukaan ei sano mitään. Hän ärjäisi, hänen äänensä oli täynnä epätoivoa. Jos lehdistö saa selville, mitä täällä on tapahtunut, olemme mennyttä. Oli liian myöhäistä. Kamerat olivat jo lasiovien läpi ja kuvasivat ensimmäisiä kuvia Madame Limeistä, ylväänä ja rauhallisena, pitäen jadekaulakorua rintaansa vasten, Saara ja Ruusu vierellään. Näkymä oli voimakas. Ulkomaalainen miljonääri ja köyhä tyttö, yhdistyneinä johonkin, mitä mahtavat yrittivät piilottaa. Salamavalot valaisivat kaikkien kasvot. Saara räpytteli silmiään pelästyneenä,
kun Ruusu yritti suojata häntä käsivarsillaan, Madame Limey ei kuitenkaan kääntänyt katsettaan. Oli kuin hän olisi odottanut tätä hetkeä. Vuosiasi DJ Madame Limey, huusi eräs toimittaja. Mitä tuo kaulakoru edustaa? Mitä todisteita teillä on? Miljonääri vastasi mandariini kiinaksi lujalla äänellä. Saara käänsi epäröiden. Hän sanoi, että tämä kaulakoru on kuulunut hänen suvulleen sukupolvien ajan ja että sen sisällä on salaisuuksia, joiden piilottamisesta tämän kaupungin poliitikot ja liikemiehet ovat maksaneet kalliisti. Järkytyksen mutina levisi salin halki. Kamerat tallensivat tytön jokaisen sanan, eikä paluuta ollut. Ulkomaailma alkoi kuulla sen, mikä oli siihen asti ollut salaisuus. Poliitikko raivoissaan yritti puuttua asiaan. Tämä on valhetta. Hän huusi ja nosti kätensä kameroita kohti. Tämä on vain huijausta, joka on keksitty maineen tuhoamiseksi. Mutta linssit eivät olleet hänelle suosiollisia. Hiki hänen otsallaan, käsien tärinä ja hallitsematon viha välittivät juuri päinvastaista. Pelkoa siitä, kenellä on jotain salattavaa. Petri lähestyi Ruusua huomaamattomasti ja mutisi. He eivät lopeta, Ruusu. Nyt kun lehdistö on täällä, he yrittävät kääntää tarinan teitä vastaan. Ja hän oli oikeassa. Toimittajat piirittivät jo Claraa lausuntojen toivossa, ja hän alkoi myrkyllinen hymy huulillaan levittää omaa versiotaan. Tuo nainen ja tyttö pettävät teitä kaikkia. Kaulakoru on vain vanha koru. Mutta kun Clara puhui, kamerat pysyivät suunnattuina siihen kuvaan, joka todella merkitsi miljonääri ja lapsi. Yhdistyneinä rohkeudella paljastaa se, minkä niin monet olivat yrittäneet haudata. Hotelli Imperialin aula näytti taistelukentältä, joka oli naamioitu lehdistötilaisuudeksi. Mikrofoneja ojennettiin joka suuntaan, kamerat salamoi taukoamatta ja jokainen lausuttu sana tallennettiin reaaliajassa. Se, mikä aiemmin oli ollut vain yksittäinen kohtaus, sai nyt julkisen skandaalin mittasuhteet. Kokenut lakimies tohtori Mäkinen otti ensimmäisenä ohjat käsiinsä. Hän nousi pienelle korokkeelle ja korotti ääntään teatraalisesti. Hyvät toimittajat, älkää antako huijata itseänne. Tämä ulkomaalainen rouva on saapunut maahamme perusteettomien tarinoiden kanssa. Todisteita ei ole, on vain vihjailuja. Ja mitä lapseen tulee, lapset ovat helposti manipuloitavissa. Sanat kaikuivat kylminä ja laskelmoituina. Muutamat kamerat kääntyivät Saaraan, joka käpertyi äitinsä viereen. Ruusun sydän särkyi nähdessään tyttärensä kohdeltavan kuin marionettia. Clara käyttäen tilaisuutta hyväkseen kiiruhti toimittajien luo ja lisäsi. Juuri niin. Minä työskentelen täällä, tiedän kaiken. Tämä vieras järjesti näytöksen saadakseen huomiota. Kaulakoru on vain vanha hely. Poliitikko, joka oli siihen asti ollut hiljaa, nosti kätensä teeskennellyn rauhallisesti. Ystävät, pysykäämme rauhallisina. Emme voi antaa huhujen tuhota niiden rehellisten miesten mainetta, jotka ovat tehneet niin paljon tämän kaupungin hyväksi. Narratiivi alkoi muotoutua. Eksentrinen miljonääri, manipuloitu lapsi, viattomat rikkaat, joita hyökätään epäoikeudenmukaisesti. Mutta sitten Madame Limey nousi seisomaan. Hänen hiljaisuutensa siihen asti sai jokaisen katseen kääntymään häneen. Hän puhui mandariinikiinaksi, ja hänen äänensä, vaikka useimmille käsittämätön, kantoi kiistatonta voimaa. Saara hengitti syvään, kyyneleet silmissään, ja käänsi. Hän sanoi, että jokainen heidän sanansa on naamio, että tämä kaulakoru ei ole vain koru, vaan avain paljastamaan piilotetut asiakirjat, ja että jos hänelle tai minulle tapahtuu jotain, kaikki tulee joka tapauksessa ilmi. Vaikutus oli välitön. Toimittajat kiihtyivät ja pommittivat poliitikkoja kysymyksillä. Mitä asiakirjoja ne ovat? Onko hotelli osallisena? Miksi pelkäätte yhtä ainoaa vierasta? Poliitikko änkytti eksyneenä. Lakimies yritti keskeyttää kysymykset, mutta väkijoukkoa ei enää voinut hallita. Petri nähdessään tilanteen mutisi Inekselle. He ovat menettäneet otteensa. Mitä enemmän he yrittävät vaieta, sitä enemmän he paljastavat syyllisyytensä. Ruusu katsoi tytärtään sekoituksella ylpeyttä ja kauhua. Saara pieni ja hauras oli nyt ääni, joka haastoi jättiläisiä. Ja sillä hetkellä kävi selväksi, ettei paluuta ollut. Kaulakorun salaisuus ei enää kuulunut vain Madame Limeylle. Se oli pommi, joka oli räjähtämässä koko kaupungin edessä. Hotelli Imperialin aula näytti näyttämöltä, jossa jokaista liikettä tarkkaili satoja silmiä ja kymmeniä kameroita. Ilma väreili odotuksesta jotain suurta,
joka oli tapahtumaisillaan. Yksikään toimittaja ei uskaltanut poistua sieltä. Tohtori Mäkinen, huomaten menettävänsä jalansijaa, korotti jälleen ääntään. Tämä on absurdia, hän huusi yrittäen kuulostaa vakuuttavalta. Jos tuossa kaulakorussa todella on asiakirjoja, näyttäköön ne nyt. Muuten kaikki on vain keksintöä. Poliitikko nyökkäsi tarmokkaasti. Juuri niin, hän vahvisti. Riittää vihjailuista. Näyttäkää todisteet tai myöntäkää, että petätte kaikkia täällä. Madame Limay ei vastannut heti. Sen sijaan hän otti kaulakorun kaulastaan juhlallisella eleellä. Jaudy loisti kultaisten kattokruunujen valossa, heijastaen kuin majakka. Hän avasi lukon ja paljasti hienovaraisesti korun sisällä olevan piilotetun lokeron. Yleinen mutina levisi salin halki. Saara silmät suurina käänsi lujalla äänellä. Hän sanoi, että täällä sisällä on nimiä, päivämääriä ja summia, tietoja laittomista sopimuksista, maanryöstöistä, veroparatiiseihin piilotetuista tileistä. Järkytys oli välitön. Osa liikemiehistä perääntyi kuin olisi saanut näkymättömän iskun. Yksi läsnäolijoista päästi huudon. Tämä on huijausta, mutta hänen äänensä vapisi ja paljasti pelon. Kamerat tarkensivat poliitikkojen hikisiin kasvoihin. Kukaan heistä ei enää näyttänyt niin itsevarmalta. Toimittajat ryntäsivät eteenpäin huutaen kysymyksiä ja tunkeillen mikrofoneilla. Syntyi kaos. Ruusun jalat tuntuivat pettävän. Hän tiesi, ettei paluuta enää ollut. Jos aiemmin oli vielä ollut toivoa päästä pois huomaamatta, nyt oli selvää, että Saara oli vedetty myrskyn silmään. Äiti, sanoi tyttö katsoen Ruusua sekoituksella pelkoa ja rohkeutta. Hän sanoi, että minun on jatkettava. Ruusu puristi tytärtään rintaansa vasten. Kyyneleet polttivat hänen silmiään. Osa hänestä halusi paeta, piilottaa tyttärensä kaikelta tältä, mutta toinen, syvempi osa tiesi, että Saaran rohkeus oli suurempi kuin mikään uhka. Samaan aikaan poliitikko menetti malttinsa. Tämä on laitonta. Hän huusi kimakalla äänellä. Ette voi levittää tällaisia vääriä tietoja, mutta kukaan ei enää uskonut häntä. Hänen epätoivonsa oli riittävä todiste siitä, että hänellä oli jotain salattavaa. Petri, joka tarkkaili, mutisi Inekselle. Heidän linnansa on sortumassa ja 10-vuotias tyttö vetää ensimmäisen kiven. Koko aula tuntui värisevän pelon ja toivon välillä. Ensimmäistä kertaa näiden miesten valta oli kyseenalaistettu kaikkien edessä. Koko sali tuntui pysähtyneen ajassa. Jade kaulakorun kimallus heijastui kameroiden linsseistä, samalla kun jokainen Saaran kääntämä sana kaikui kuin oikeuden vasara. Poliitikot ja liikemiehet, aiemmin ylpeät, olivat nyt kalpeita, hikisiä ja yrittivät paeta mikrofoneja. Madame Limay ei perääntynyt. Hänen silmissään oli vuosikymmenten kipu ja hiljaisuus. Hän puhui mandariinikiinaksi, hitaasti ja lujasti, kuin lausuen tuomiota. Saara hengitti syvään ja käänsi selkeimmällä äänellä, mitä hänellä koskaan oli ollut. Hän sanoi, että heidän rikkautensa syntyi viattomien kurjuudesta, että jokainen tämän hotellin kivi, jokainen rakennettu omaisuus maksoi kyyneleitä ja verta, ja että tänään kaikkien edessä nämä unohdetut äänet on vihdoin kuultu. Vaikutus oli musertava. Toimittajat lähettivät suoraa lähetystä, sosiaalinen media räjähti kommenteista ja hashtagit miljonäärin ja tytön nimillä nousivat trendaavien aiheiden kärkeen. Maailma tiesi jo, poliitikko, joka ei pystynyt hallitsemaan paniikkiaan, yritti riistää kaulakorun Madame Limayn käsistä, mutta hänen omat turvamiehensä, jotka olivat siihen asti epäröineet, pidättelivät häntä tajutessaan, etteivät he enää voineet asettua historian väärälle puolelle. Näkymä tallennettiin 10 matkapuhelimiin. Mahtava mies, alennettuna epätoivoiseksi hyökkääjäksi. Ruusu vaipui polvilleen ja puristi Saaraa lujasti. Kyyneleet valuivat, eivät vain pelosta, vaan ylpeydestä. Hänen tyttärensä, niin pieni ja näkymätön maailmalle, oli tullut ääneksi, jota kukaan ei voinut vaientaa. Olit niin uskomattoman rohkea, pienokaiseni, hän kuiskasi liikuttuneena. Petri ja Ines, jotka tarkkailivat kaikkea, lähestyivät ja auttoivat Ruusun ylös. Ensimmäistä kertaa nainen ei tuntenut olevansa yksin. Madame Limay laittoi kaulakorun takaisin kaulaansa ja katsoi Ruusua ja Saaraa kiitollisella katseella. Mandariinikiinaksi hän mutisi muutaman lyhyen sanan. Saara käänsi hymyillen kyynelten läpi. Hän sanoi, ettei olisi koskaan onnistunut ilman meitä. Koko aula puhkesi suosion osoituksiin.
Ne eivät olleet vain suosionosoituksia miljonäärille, vaan myös tytölle, joka uskalsi haastaa mahtavat. Toimittajat tallensivat jokaisen yksityiskohdan, ja sillä hetkellä kävi selväksi, totuutta ei voitu enää haudata. Hotelli Imperial, aikoinaan ylellisyyden ja vallan symboli, oli muuttunut näyttämöksi, jossa oikeus alkoi ottaa ensimmäisiä askeleitaan. Ja viimeinen opetus, joka kaiverrettiin kaikkien läsnäolijoiden sydämiin, oli yksinkertainen ja voimakas. Joskus haurain ääni on juuri se, jolla on voima muuttaa maailmaa. Päiviä myöhemmin Hotelli Imperial ei ollut enää entisensä. Pyöröovet pyörivät yhä, kattokruunut loistivat yhä, mutta koskemattomuuden ilmapiiri oli särkynyt ikuisesti. Sanomalehdet julkaisivat otsikoita. Jaden salaisuudet. Kiinalainen miljonääri paljastaa korruption Helsingissä. Poliitikot erosivat, liikemiehiä kutsuttiin vastuuseen ja jopa hotellin nimi oli nyt skandaalin tahrima. Ruusun ja Saaran elämä kulki kuitenkin toiseen suuntaan. Pelko oli yhä olemassa, mutta nyt siihen liittyi uusi tunne, ylpeys. Ihmiset, jotka olivat aiemmin kulkeneet heidän ohitseen huomaamatta, pysäyttivät heidät nyt kadulla kiittääkseen ja sanoakseen, että lapsen rohkeus oli antanut äänen niille, joita ei ollut koskaan kuultu. Eräänä aurinkoisena aamuna Petri ilmestyi Ruusun vaatimattoman kodin ovelle. Hänellä oli vilpitön hymy ja kansio kainalossaan. Hotelli ei ole enää entisensä, Ruusu, mutta sinä ja tyttäresi ansaitsette uuden mahdollisuuden. Hän ojensi asiakirjat, työtarjouksen toisesta paikasta paremmilla ehdoilla. Ruusu liikuttuneena syleili ystäväänsä. Ensimmäistä kertaa hän tunsi, ettei ollut vain kertakäyttöinen työntekijä. Saara puolestaan säilytti uteliaan katseensa, joka oli aina seurannut häntä. Madame Limei oli palannut kotimaahansa, mutta ennen lähtöään hän jätti lahjan, pienen jade-riipuksen, kaulakorun jäljennöksen, joka annettiin vain hänelle, jotta et koskaan unohtaisi. Hänen äitinsä käänsi, että äänelläsi on voimaa. Koulussa luokkatoverit, jotka olivat aiemmin vähän välittäneet hänestä, katsoivat häntä nyt ihaillen, mutta Saara ei ylpeillyt eikä hakenut huomiota. Hän vain hymyili tietäen, että oli saanut aikaan muutoksen. Viimeisenä iltana, ennen rutiineihin palaamista, Ruusu istui tyttärensä kanssa parvekkeella. Kevyt tuuli heilutti verhoja ja kaupungin valot loistivat kaukana. Sinä muutit kaiken, pienokaiseni, sanoi Ruusu ja silitti tyttärensä hiuksia. Vietin elämäni ajatellen, että vain suuret voivat voittaa, mutta sinä näytit minulle, että pienimmätkin voivat valaista pimeyden. Saara nojasi päänsä äitinsä olkapäähän ja vastasi lapsen suloisella viattomuudella. En minä yksin, äiti vaan me. Ja siellä tähtien alla äiti ja tytär löysivät rauhan. Sota mahtavia vastaan jatkuisi oikeussaleissa ja kaduilla, mutta heidän sydämissään oli jo voitto, koska ei ollut väliä vihollisen koolla. Totuus, kun sen sanoo oikea ääni, löytää aina keinon voittaa. Jos pidit tästä tarinasta, tykkää ja tilaa kanava, jotta et jää paitsi seuraavista videoista.